Palokärki. Palokärki oli puussa. Ihmettelin, mikä siinä kopsuttelee. Oli palokärki. Huh. No siinä on kunnon pallerot jätetty. Huh. Kunnon pallerot. Tuohon on mukava astua. Huh. Tohossa yksi sankari ripotteli sitä sepeliä lumen päälle. Ihan turhaa hommaa oli kyllä. Ymmärrän, jos jään päälle laitetaan. No, tässä on yksi liukas paikka, mutta ei siinäkään mitään liukasta ollut silloin. Ihan turhaa hommaa, niin meinas ottaa herneen enää, kun sanoin, että toi on hullu homma. Meinas suuttuu, perkele. Tarkoitin vaan lähinnä, että kyllähän nyt nastakengät pitäisi olla jokaisella. Ei tarvitsisi lumen päälle ainakaan hiekottaa. Ymmärrän, jos jään päälle hiekotetaan. Turhaa hommaa, toisaalta turhaa hommaa. Ei siitä sen enemmän. Nyt täytyy vielä puuromaidua koville ottaa tää kävel. Puuromaidon hakuu. Pitempi lenkki tänään. Huhhuh, meinas taas tulla pattia. Iso vitutuskii tuli kyllä jo taas. Menin S-Marketin itsepalvelukassalle ja oli sentään pankkikortti mukana onneksi, mutta S-etukortti ei löytynyt mistä. No se nyt on taas jäänyt satana toisen takin taskuun, kävi joku päivä tossa viimeksi tuolla kaupassa, niin sehän jäi sinne. Perkele. Tää pää rupee lahoa, mitä enemmän ikää tulee. On kyllä niin lahopää välillä, että ei tajuu itekään. Tällaiset pienet ostokset nyt tuli ostettu, eikä tullut bonuksia, perkele. Kallista on elämä. Ai, nyt jäi kalliit bonukset saamatta. No, en ostanut paljon mitään, vähän maitoa ja sinistä lenkkiä, että saa leivän päälle jotain. Pistetään tuosta toinen pakkaseen. Vaikka tonne noin. Joo. Tällaista tällä kertaa. Ei muuta kuin hyvää torstaita kaikille. Ei tässä kummempaa lässyttämistä taas teille ole tänään. Ihanaa. Nauttikaa. Aurinkokin siellä paistaa ihanasti. Ja nauttikaa elämästä. Hei hei.